Pitää itse varmaan muuten tarkistaa. Joo. Menisin heitolla. Veikka kysyy multa tossa matkalla, mä olin, että en kyllä tiedä. Joo, mun mielestä heitolla mennään. Ja kulmapositio on postia näin. Se on se tietty ikä, niin. Joo. Pitääkö sanoa pelaajalta tiettyä? Se tuli kysyä. Okei. Sano, että heitot ja kulmaposti. Pitääkö huimallekin vielä sanoa, että mennään samoilla? Mennään hetki kiinni palloa, eikö niin? Heti pallo vielä, antaa pallo meidän joukkueelle myös. Sen jälkeen kun vedetään pallo puolustaa omaa maalia, mennään heti puolustamaan palloa. Siitä jatkat rohkeasti liikkeelle vaan. Liiku vaan, liiku vaan. Mene vaan, pallo messiä. Vaan, vielä kerkeet Veikko. Kerkeet Toivo. Sit voit alkaa karasta hei lennistä liikaa. Katsokaa paitapelaajia! Mene vaan. No Veikko. Katso vaan vielä. Hei! Älä törä selästä. Maalille vaan Toivo! Maalia kohti vaan! Ota kunnon vaan. Naisia vaan vai. No mennä vaan. Hyvä ajatus oli Veikko. Joo, me vaan Leo sitä. Sitä on siinä sun laidassa pelaa, niin mene vaan. Lähemmäs vaan. Mene vaan Leo heti. Katraasti Toivi, jatka! Jatka vaan vielä! Jatka vaan Niilo! Hyvä, kerkee! Tiukkaa vaan Leo, varmaan Leo! Vielä vaan! Hyvä Veikko vastaan Lenni! Varmaan Leo!
Aina vaan Veikko! Hyvä pallo, jatka Väinö! Liiku vaan Leo! Me vaan, maalia kohti vaan! Vielä Leo, saat! Tehdään jätkää! Vielä! Hyvä Toivo! Kerkees Leo! Rauha! Hyvä vaan Veikko! Saat! Tulla auttaa jätkää! Ota vaan Väinö! Ota käteen vaan Lenni! Vielä saa! Vielä Leo! Jaksaa! Liiku vaan! Ei oo! Vetoja vaan jatkaa! Vielä saa pelaa! Tuvasever kerkee! Vielä Olli! Ei mitään murve, nyt vaan rohkeasti vetoja vaan jatkaa! Ja pallo liikkeelle! Liiku vaan, Veikko Vessi! Jatka! Vetoja vaan! Hyvä, hienoa! Noin! Lisää vaan jatkaa! Vanutti! Veikko Olli, lähtikää teki hyökkäykseen mukaan rohkeasti! Mestiin vaan! Liiku heti, mene vaan se verkki! Hyvä vielä saa, ota vaan, sun pallo. Jatka, taas, mene vaan nukki. Vielä! Ja vaan nuutti, heti kun laskee pallo, niin mee! Mene vaan Olli! Olli, laita vaan! Vielä nuutti! Jatka vaan se veri, saa! Vielä! Saa! Pelaa jätkää! Auta vaan se veri! Vielä! Hyvä Olli! Lamurme! Pelaa vaan! Tuutti! Oleva Veikko, kylkeä! Tää päästä ohi! Hyvä Olli! Kärkkäyni Veikko! Vielä saat Olli! Hyvä Lenni! Luutti jää riittävän lähelle, että Lenni pystyy avaamaan. Ja sit nosta vaan! Ite vaan, veto! Hyvä, hienoa, hyvä nuutti! Jees, jatkaat!
Niin tarkkana vaan. Ei Väinö heti kun pallo liikkuu. Mene vaan Väinö. Väinö vaan. Jatka vaan Väinö. Jatka. Mene vaan Väinö. Mene vaan. Jees Toivo. Vielä saat Nutti. Mene vaan Leo. Vaan jatka vaan Nutti saat. Hyvä vielä. Jatka. Rohkeasti vaan kylkeen jätkä. Vaan Toivo auttaa. Missä on keltaiset jätkät, katellaan! Jatka! Tiukasti vaan jätkää! Vastaan Lenni! Vielä jatka! Ohi vaan Väinö, päästä ohi! Jees, jatka vaan! Jatka vaan Väinö! Jees, hienoa! Väinö! Tiukasti jätkää! Vanutti! Meija! Mene vaan Toivo! Jees, jatka Toivo! Jees, hienoa Toivo! Upea maali jätkät! Vaihdetaan samalla. Viljamin, okei, tulkaa vaihtoon. Hieno maali Toivo! Mene vaan sen veri heti taas kun pallo liikkuu. Mene vaan Olli! Veikko vähän, turhaan seisit siinä vieressä. Heti liikettä. Saat Veikko vielä! Hyvä Veikko! Keltaiset kiinni jätkät! Vielä saat! Hyvä tiukkaa jätkät! Hyvä Lenni! Hyvä pallo Toivo! Ohi vaan Severi! Vasta vaan! Hyvä Severi! Vielä saat Severi! Jees, ne jaa, hyvä Severi! Ei mitään! Ei, huima heit! No niin, seuraava vaali! Sitten keltaiset, missä on keltaiset? Kaikille oma! Seuraava Severi! Lähelle vaan jatketaan, päästä ohittaa! Hyvä Olli! Jees, tuu vaan! Hyvä Olli, jatka vaan, sun pallo, jatka vaan! Jees Olli, mennään! Hyvä Severi! Ohi vaan Severi! Hyvä Lenni, saat käteen! Hyvä Lenni! Hyvä Veikko! Seuraa keltaiset, Murmet!
Hyvä Olli! Me vaan! Hyvä pallo. Ei tuu ohi jätkä, tiukkaa kiinni nyt, hyvä! Me vaan mukaan Severi, mukaan vaan! Hyvä, me joo! Vaihdetaan samalla. Severiä. Vaihto. Nopea vaihto. Heti valmiina. Ota vaan keltaiset kiimuuremme sieltä, heti vaan mennään, me vaan! Hyvä Nuutti! Hienoa! Just näin! Meillä on pallo, niin keskitytään sen peliin koko ajan. Väinö Severi, heti kun pallo lähtee, niin menkää liikkeelle vaan. Jokaiselle oma pelaaja, me vaan Nuutti. Jokainen oma. Me vaan, ei saa ottaa käteen. Jatka vaan Nuutti. Jatka vaan, jes. Voit kokeilla kauempaakin. Hyvä Nuutti. Hienoa. Vai jatkaa. Nuutti. Va. Taas heti liikkuu. Me vaan. Me vaan Vainö. Jes Vainö, jatka vaan. Hyvä Vainö. Jes Vainö. Hieno maali Vainö. Hyvä jatkaa. Severi, juokse tonne no heti, mikä on sun eessä pelaaja. Samaan tein kun pallo liikkuu. Me vaan, täysiä vaan. Hyvä. Hyvä Severi. Vielä. Hyvä Nuutti, hienoa. Hyvä jatkaa. Taas Severi ja Väinö ja Nuutti valmiina. Severi, siinä sun vieressä on. Me vaan, heti vaan. Me vaan Severi. Jatka vaan. Hyvä, lähelle heti. Riisto vaan rohkeasti. Sama Leo, ei tuu ohi. Jatka vaan Leo, jatka vaan. Juostaa. Hyvä Lenni. Jassi oli kyllä. Hyvä Lenni! Keltaisia kiinni. Kaikille löytyy. Pitää vaan tulla. Katsokaa täältä, ei seläntaa Nuutti. Hyvä ja seuraavaan Leo. Seuraavaan Leo. Jatka vaan! Lähö, hyvä Nuutti! Pelaa! Ja lähelle vaan heti! Hyvä oli Severi! Vielä! Vielä vaan Severi, jatka! Hei, meillä on 5 kentällä! Jani, meillä on 5 kentällä! Hyvä! Sitä ei varmaan voi laskea, meillä oli 5 pelaajaa kentällä. Joo. Joo. Menkää lähemmäs, pojat lähemmäs vaan, tuolta maalilta jatkuu, lähemmäs vaan, hyvä. Tuu vaan Väinö. Hyvä Olli, vielä.
Hyvä Lenni! Pallo keskelle. Ei haittaa mitään. Kerkeet Veikko! Vielä Olli, kerkeet Olli, lähde vaan! Hyvä Lenni! Ei jäädä ihmettelee. Vaana vaan Veikko, vaana! Laita nopea Lenni! Vielä vaan. Alaspäin. Hyvä Viljami. Nyt mukana vaan. Oi! Hyvä Veikko! Veikko, oliko vasuri? Hyvä! Hienoa! Hieno pallo oli Toivo! Hieno pallo Lenni! Ei mitään Väinö, ei mitään Väinö. Nyt tullaan puolustaa jatka, tuu puolustaa. Seuraa keltaiset vaan. Valli, jatka! Jes Veikko! Oi! Upea maali jatkat! Hienoa! Bomba, по нем бьют, его летят хавай. Jatketaan samalla kentällä sillä vaiheella kohta. Давайте ты знаешь меть. Они же лучше вас играют, так что играйте. Поворот не пускайте, главное.
Ohi vaan se veri. Vaan. Vielä saa se veri. Vaan. Siitä hei puolustus. Tarkkana, tarkkana. Hyvä Nuutti. Laitoihin päin vaan ne omat pallot. Tarkkana vaan jätkä. Liiku vaan Muurame. Hyvä vielä. Taas. Jatka. Kaleo. Vielä, ota vaan Lenni. Ei mitään jatkaa. Lenni, noi vois napata kädellä rohkeesti. Joo, hyvin menee. Nyt vaan Leo ja Olli valmiina. Hyvä Olli. Niissä on keltaiset. Me vaan Nuutti. Jatka. Nuutti, liiku vaan. Ai! Hyvä Olli! Hienoa! Hyvä Olli! Olli, tosi upeasti juoksit maalia kohti täysiä. Hienoa. Sitten tarkkana heti vaan. Jees Olli. Apuja, hei pallottomat, auttaa. Täällä vaan kerkeet Leo. Vielä saat. Hyvä se veri. Ei vaihdetaan samalla, Leo jää. Lenni maalipotku, laita pallo. Hyvä liike Veikko. Hyvä rauhassa vaan. Jees Lenni, upeasti pelattu. Hyvä Toivo, jatka. Hyvä kokeilu Veikko. Se oli hyvä. Just noin. Ei se mitään, seuraava osuu ihan täydellisesti. Älä mennä vaan. Hyvä Toivo, osaat vielä. Ei pääse ohi, nyt Leo kiinni. Yes Leo, upea riisto. Loistavaa Leo, nyt oli hieno. Oota vaan Väinö mukaan. Ohoi! Hieno maali Väinö, upea syöttö Toivoo. Hyvä Toivoo. Liikku heti vaan. Me vaan. Hyvä Toivoo. Jaksa Veikko vielä. Vielä. Vielä saa. Hyvä Toivoo. Jees, jatkaa. Hyvä pallo. Me vaan Leo. Mikä seinä. Upee. Vielä Väinö! Ei vielä! Jatka vaan! Vielä! No, hyvä Veikko!
Veikko! Veikko, oliko toinen vasuri? Hyvä. Hienoja vetoja. Ei vaan se veri heti. Rauha, rauha! Vielä! Ota malli! Ja hei, pojat, mitä pitää tehdä? Ja meidän lönnytellä sinne perässä. Valmiina! Perät kiinni, tää pyörii. Liikuvaa se Veri ja Veikko! Vielä saat Olli, kerkeet! Tu vastaan Valli, vastaan Lenni! Hyvä Lenni! Hyvä, vielä kerkeet se Veri. Hop. Se Veri. Käy vähän taputtaa, tuli vähän myöhään. Se Veri, käy antaa läpyt kaverille. Hei mummia! Hei, pelaa Ruotsi Severi! Valmiina heti! Olli maalinta! Olli! Maalinta! Ja Lenni valmiina! Siihen vaan! Eikä vierekkäin! Hyvä veto oli! Hyvä veto! Kiva on maalipotku! Lenni! On vartti antaa! Hyvä Veikko! Liiku! No mennä Severi! Kahden vielä vaan. Hyvä Lenni! Otetaan vähän! Ota maali vielä! Lähempän! Hyvä Olli! Hienosti pelattu oli loppuun! Severi! Ota vaan täältä keltaisia! Sieltä vaan! Mene nopee! Hyvä juoksu Veikko, jatka! Ei ihan tullut! Hyvä Veikko, hyvä liike! Jatka vaan Severi! Vielä! Ota vaan vielä Lenni! Liikuvaa Nuutti! Irti vastustajasta! Kerkeet Olli! Hyvä Lenni! Hyvä avaus oli Lenni! Jatka vaan Veikko! Oi että! Hieno syöttö Veikko! Ota vaan se Veri heti! Kokeile vaan! Ali! Vaihdetaan samalla, tuutkat jäähän. Nopea. Ainakin heti valmiina. Kerkeet Toivo! Hyvä Toivo vielä! Kerkeet Nuutti! Hyvä oli! Me vaan Toivo! Vielä saat! Ees Toivo, jatka vaan! Vielä saat, vaan! Liiku vaan Väinö! Liiku! Hyvä Väinö! Kattokaa keltaiset Nurme, hei! Muutti Väinö! Vähän lähemmä! Vaino.
Minuuttikin on. Hyvä rauha. Sitten tuossa toivet voi syöttää takaa. Meija. Nuutti, katsoppa laita. Tee liike. Jatka. Hyvä. Ota Valeo vielä. Kerkeet Leo. Hyvä Leo, hyvä paini. Ja siitä painu vähän. Liiku, enää pysyä paikalle. Upea liike Toivo. Jatka, se on sun pallo. Melkein vaan. Lenni, se oli hieno avaus. Ei haittaa. Tosi hyvä. Seuraa Keltanen Toivo. Vastaa vaan Lenni. Tai jalalla. Hyvä. Lenni, hyvä kokeilu. Oikeesti. Se olisi ollut paha, se olisi minun maalia päin. Hyvä kokeilu. Jakakaa pelaajat Muurone, kaikille yksi keltainen. Hyvä Leo, pysy siinä vaan. Pysy vaan. Hyvä, seuraa keltaiset vaan. Ota vaan Leo, kerkeet. Hyvä Leo, hyvä reagointi. Ja Väinö tulee hyvin. Vielä Nutti. Hyvä puhe, Lenni. Vielä saa punainen. Vielä Nutti. Ja nyt liikkuu punainen. Kunnon Väinö, vielä vaan. Pyörii kaikille pelaaja. Hyvä Toivo. Hyvä Nutti. Väinölle siinä. Väinö, ketään pitää kiinni. Vielä vaan Nutti, vaan vielä. Vielä ylös vaan. Jatka. Hyvä Nutti. Hieno peli Toivo. Heti liikkuu se mennyt vaan. Sitten missä on keltaiset? Mene vaan heti se veri. Mene vaan se veri. Anna mennä vaan Toivo. Vielä saat Olli juoksemaan. Hyvä Olli, kerkeet. Jees Olli. Hietanen lähtee, hei, ketset kiinni. Heti takana. Hienoa jätkät. Upeasti liikkuu pallo. Kerkeet se veri. Hyvä Toivo. Mene vaan se veri, täysin eteenpäin. Jatka vaan se veri. Upee. Ohoi. Hieno. Toivo. Upea syöttö. Se veri. Mahtava juoksu oli. Hyvä pojat, hyvin lämmin täältä alakerrasta nyt pelaajia ja pallottomat pelaajat oli tyhjässä tilassa. Erittäin hyvä. Ota vaan, teitä on 3 siinä. Nopea puolustus. Lähti kiinni. Olli valmiina.
Hyvä Veikko! Kokeile vaan Severi! Jees Severi! Hieno veto! Otan tämän pelin jälkeen. Hienosti ottaa. Hiltonen jatkaa nopea puolustus perättiin. Kate Olli! Hyvä Olli! Hyvä Lenni! Riista vaan! Hyvä Olli! Hienoa! Ja vaihdetaan samalla. Severi vuoro jäähän. Hyvä liike Leo. Kyllä vaan. Hieno oli. Vielä vain ota kiinni. Hyvä Lenni. Mennään. Mikä ne tullaan? Vaan nopeasti liikkeelle, se on paikkoja. Ja maalia kohti. Hyvä kokeilu Vainö. Vielä kerkeet Severi. Kylkee vaan. Hyvä. Oi, hyvä Lenni. Severi on nyt puolustamaan alaspäin. Hei, kulmassa. Kaikkea tarvitaan. Sama Vaino maalin puolella. Hyvä. Nyt näyttää hyvältä pojat. Maalin puolelta. Nopee. Jätkät, nuutti. Ne jo. Hyvä, hei. Jatka vaan Severi. Taas ohi. Ne jo. Heitä vaan nopee. Nuutti. Toisen kilpaa. Ne vaan. Jatka. Ei tuu ohi Väinö. Vielä kerkeet Väinö. Nuutti. Mennään vaan yhdessä. Hyvä Severi. Jees, mikä peli. Oi, hienoa jätkää. Liiku vaan Muurame. Jatka vaan Severi, vielä. Hyvä Leo, täysiä vaan Leo. Loppua. Jatka vaan Leo. Vastaan. Hyvä Lenni. Nuutti, mene pitkälle. Nuutti, mene pitkälle. Severi, älä karkaa. Jatka vaan Severi. Oi, hieno maali. Ei mitään Muurame, sit mennään uudestaan. Vainö. Vaihdetaan samalla. Väinö vuoro jäähän. Vainö. Va.
Varmaan olisi meidän paras mahdollista. Valenni! Hyvä, taputetaan siellä vastuujalla ja sitten kättely. Kiitos uimaa! Hyvä, kiitoksia. Hyvä, kiitoksia.